Please welcome to the stage. Toivotetaan tervetulleeksi lavalle Hilda Länsman ja Tuomas Norvio. Ihanaa olla täällä Esplanadin puistossa, et nois painamassa.
pitkästä aikaa lavalla. Wow, tää aika tota, tää ensimmäinen joiku oli Äille Luohti, Äilen joiku. Ja se tota, edustaa saamelaisia opettaja- ja taiteilijahenkilöitä. Että mä olin yhdessä tutkimushankkeessa mukana. Ja sitten siellä haastateltiin saamelaisia taiteilijoita ja opetusalan henkilöitä. Ja sitten näiden haastattelujen pohjalta sitten syntyi tämä joiku, joka sitten edustaa heitä alansa. Ja sitten meidän juttu koostuu aika paljon myös improvisoinnista. Ja sitten seuraava kappale tulee oleekin improvisaatiota, eli täällä nyt ei ole sen isommin nimeä kuin että Torvi. Oh,
it's a drive. Schlatter geht durch die Wald. It's a meeting since a drive. Jurutinka spielt da rein. Witzer denkt jetzt, it's a joy. Schlatter denkt, just die Beid. Witzer denkt jetzt, it's a joy. Jurutinka spielt da rein. Witzer denkt jetzt, it's a joy. Schlatter denkt, just die Beid. Witzer denkt jetzt, it's a joy. Jurutinka spielt da rein. Thank you.
Isä lämmitti meille tämän äitimaan. Ihanaa! Hyvä tuppi! Tuomas Norvio. Tuija, mun. Soit minua. Hänin mun saalan ja lapsuuden. Isänko mainot molikonnut? Tänin mun kässän lapuilun. Suojan tunnana, suojan hahmo, vai mun on saa. Joya moina mun joya hando vai mono ayando yando ayando ayando yando ayando ayando yando ayando Ollaanko juikkaat sua hajaa? Ja väninä tanssoon ja huuretaan. Kertsaanko päihtää koetta halaa? Lekkaas chokkuu paksani päin. Joyan tunnan, joyan hahmo, vai mono tahka. Joyan moina, mon joyan hando, vai mono terhpä. Eyundo, eyundo, eyundo. Eyundo, eyundo, eyundo. Thank you.
siinä mun poutan kuin tuukkola. Lähme vaitsulen olles iä. Kofalla kaunanen, noita ahpestuutikilta. Mahtsafas laadas maanus vatsalis vuotta. Kulla vuotan jaavohi suora luode. Hälihan puhkitsalit, vuotsut, suuntaat, tsaanasit, näitä tuoutakilta. Iäni iänän, tolja vastatus, hänen on liet oassintu, oassintu. Thank you.
Ainakin yksi impro teille vielä improttavana. Ja
Kiitos teille paljon, kun olette tullut. Täällä on myös Bass Factory-levyyhtiön edustusta. On eri yhtiöiden kanssa julkaissut ja aikomassa julkaista albumeita heidän kauttaan, ja heiltä voi löytää levyjä ja kuulla muistakin yhtiöistä, saamelaisyhtiöistä. Mikä siellä sun on? Yes. Thank you.
niin oikis vielas pääni täyhtii. Teko paljaan tjerkota, tsui ihan väärin päähtii. Jokko käyhti, tsa muske fa on pielusti minä äppä riihtii. Muske fa on pielusti minä äppä riihtii. Sound comes out from you. It's good. It's meant to be. Oh,
Kiitoksia. Kiitos Etva Espa. Me olemme Hilda Länsman ja Tuomas Norvio ja ensi vuoden puolella on odotettavissa, että jotakin musiikkia julkaistaan teidän kuuntelijoille. Uutisen korvaani, että meillä on vielä aikaa, eli me voidaan vielä improta teille jotakin kivaa.
Kiitos Hilda Länsman ja Tuomas Norvio. Jatketaan Etnoespaa reilun tunnin kuluttua. Vartin yli 6:00 lavalle nousee Sakari Kukko ja Afro Chamber. Nähdään siis vartin yli 6:00 tästä samasta paikasta. Thank you, we'll continue Etnoespaa at 6:15 with Sakari Kukko and Afro Chamber. See you then.